liittyvää nostelua OTT vastaan FC Lahti Akatemia. Stop!
Thank you.
Vaihtopelaajat Lahti Akatemia 15, Robi Saastomoinen. Haluatko muista otteluista? Kutsu KTP 02, Legius Inter, klubi 04, 01. Tietoa netissä boas.fi, mikalo.fi. Mika on asuminen oikea valinta. Tsekkaa ja hae asuntoja. Tu, jaksa!
Vittu! Eli alle! Ei kannu! Se on keppä. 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 Se on keppä.
FC Lahti vaihtaa kentältä pois 11 Omoleva Deji kentälle numero 19 Iiro Lindqvist. Thank you.
Thank you.
tukittaa meille! Panai tukittaa Haakamalla. Edgar, now no red. Keskellä!
Ai! Oh.